Kolmas lähtöauto on liikkeellä ryhmä lämminverisille 2120 metriä enintään 4000 euroa tienanneille. Kolmas lähtö ajetaan käsiohjelman mukaisena. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään 6 Calabona lähtölaukalla liikkeelle, 4 Uptown Camp keskeltä liukkaasti ja kärkeen hyvin liikkeelle ulkoa myös 7 Arctic Selina. Samoin lähti 1 Divinala Renta, se on sisällä toisena, nyt kolmantena kun väliin leikkaa 7 Arctic Selina, 4. kaarteessa sisärataa pitkin 3 Proven Immigrant. Sitten toisella 2 Matilde Halm, toista rataa pitkin. Seuraavana eli toisena 9 PVT Gual, 5. sisälle 10 Dybala, toista rataa pitkin puolestaan sitten ravaa kolmantena 5 Miss Miramis. Avauspuolikas mentiin aikaan 13.8. Sisäradalla 6. 8 New Crow X-Time ja mukaan porukkaan myös alkuun laukanut 6 Calabona. Kärjessä terävän alun jälkeen vauhti on saanut rauhoittaa Kimmo Kempin ohjastama 4 Uptown Camp, takana PSA 7 Arctic Selina. Tämä rinnalla toista rata ensimmäisenä 2 Matilde Halm, 3 sisällä 1 Divinala Renta, toisessa ulkona 9 PVT Goal. Sisällä 4. 3 Proven Immigrant, 3 ulkona 5 Miss Miramis, 1000 metriä täyteen ajassa 18.0, välipuolikas ainoastaan 2-2 kyytejä. Sisällä 50 Dybala, 4. ulos nostanut 8 New Crow X-Time ja viimeinen sisällä päättää porukan 8 Calabona. Kolmannen lähdön osallistui tallikurviin, vajaat 900 metriä matkaa maaliin ja kärkipaikalla polkee 4 Uptown Camp. Takana 7 Arctic Selina, rinnallaan toisella ensimmäisenä ravaava 2 Matilde Halm, toisessa ulkona 9 BVT Gual, kolmannessa ulkona seuraamisvaikeuksissa edellä meneviin 5 Miss Miramis, sen paikan täydentää kolmannesta ulkoa 10 Dybala. Uptown Camp vetää kuitenkin kolmannen väliajan lukemiin 15.0, sisällä 3.1 Divinala Renta, 4.3 Proven Immigrant, kun päätöspuolikkaalle 4 Uptown Camp kärjessä. 7 Arctic Selina sisällä toisena, toisella 2 Matilde Halm, takanaan 9 PVT Gual, ei kirejä kolmannella, kun reilut 300 metriä maaliin 4 Uptown Camp hallitsee. Toista tsemppaa hyvin 2 Matilde Halm, noussut kakkoseksi ohi numeron 7 Arctic Selina, 9 PVT Gual kirin, samoin yrittää 10 Dybala, 8 New Crow X-Time, mutta yksi on karussa muilta lähdössä 3, se on numero 4 Uptown Camp. 2 Matilde Halm tsemppaa kakkosena, sitä haastaa 9 PVT Gual, totomatsissa myös 10 Dybala ja 4. voittoon 4 Uptown Camp, Kimmo Kemppi. Päätöspuolikas 15.0, 10 minuuttia lähdön 4 esittelyä. Voittajaksi vahvistetaan 4 Uptown Camp, Kimmo Kemppi ajalla 16.2.
Esittäytymässä on kolmannen lähdön voittanut 4 Uptown Kemppe. Ravitalli Kemppi on kasvattaja ja omistaja Lahdesta. Markku Nieminen on valmentaa ja ohjeistuksesta vastasi Kimmo Kemppi. Voitto tulos 16-2 Uptown Kempille uran sekä kauden 3.1. Onnittelut. Kolmannen lähdön voittavat Uptown Kemppi ja Kimmo Kemppi. Onnea Kimmo. Kiitos paljon. Nähtiin jo tuossa lähdön harjoituksessa, että sulla oli ihan niin kuin otteet selkeät, että haluat keulasta ajaa. No hevonen oli ensimmäistä kertaa auton takana, että piti vähän vaan katsoa, että miten se lähtee ja miten se toimii. Että ei ollut mitään muuta ajatusta siinä vaiheessa vielä. No en itse asiassa itse edes tajunnut ajatella tuota, että oli ensimmäistä kertaa. Näytti niin varmalta touhulta. Tuntuuko se siltä? No kyllä se tuntuu, että kyllä tämä niin kuin aika ravivarma hevonen on kaiken puolin, niin, osa silleen luottaa siihen, mutta se on ekaa kertaa, kun hevosia ympärillä ja ollaan auto takana, niin siinä on aina vaara, että voi käydä mitä sattuu. Sä oot innostunut itse ajamaan nyt kilpaa vähän enemmänkin tänä vuonna 7 lähtöä. Mistä tämä innostus on lähtenyt? No me oltiin reilu 6 vuotta ulkomailla ja muutettiin 1,5 vuotta sitten takaisin tänne, niin se on varmaan yksi syy, että nyt kun hevosia on täällä ja mä tykkään kuitenkin tehdä niiden kanssa töitä, vaikka mä niin ammattimaisesti teen, mutta käyn auttelee tallilla ja tykkään ajaa ja ajaa hiittiin. Ja tää on se kaikkein palkitsevi osuus silloin, kun ollaan talvi tehty töitä ja sitten on käynyt siellä vähän jälppimässä ja kun pääsee välilajaan, niin tää on tosi mukavaa. Ja sinä olet mies hevosta. Syntyy vuodessa aika paljon. Minkä verran? No nyt on 1-vuotiaita 7 ja syntyykö tänä vuonna 9. No, totta kai nimiä joutuu keksiä aika paljon. Mistä sä keksit niille hevosille nimiä ja onko siihen joku logiikka vai ihan Stetsonista? No kyllä me otetaan niin kuin ihmiset ja yleisö mukaan siihen, että me laitetaan aina siinä vaiheessa, kun alkaa se aika, että pitää ruveta nimeämään, niin me pyydetään apua Facebookiin ja Instagramin kautta ja ihmiset saa antaa ehdotuksia sieltä ja koitetaan poimia sieltä ja sitten muutamia omia ajatuksia sitten siihen lisäksi, niin siitä se muodostuu. Mistä on saanut nimensä Uptown Kemp? No, tämä oli sen tamman viimeinen varsa ja meillä joskus lapset laulaa Uptown Girlie, niin siitä tuli sitten Uptown Kemp. Ja Kimmo, vielä viimeinen kysymys. Mä oon tänään kysynyt, millä autolla raviväki ajaa ja miksi? No mä ajan Mersulla ja sit mulla on sähköauto, että lyhyet ajot mä ajan sähköautolla ja pidemmät sitten dieselautolla. Suuret onnittelut. Kiitos paljon. Vajaat 5 minuuttia esittely. Tuloerästyslähdössä 3 oli 4 Uptown Kemp, 2 Matilde Halmy, 9 BVT Guala, 4-2-9. Voittajan kerroin 2-0-7, siellä kertoimet 1-56, 1-54 ja 4-14, kaksari 3,13.